Annehan oli mukana Oulutsen Lotinan pellossa välirauhan kiertueelle. Niiltä ajoilta ovat enää pystyssä Auto Nuotio, Noiman ja Matti Jaari. Meidän päivässä on ollut paljon hyviä. Tämä on meidän yhdessämme ollut hyvin tyypillistä. Ei anneta toiselle rauhaa, kun hän on taiteen temppelissä. Silvasta. Hyvä Chili. Hiljaa. Mikko Kivinen, sen yön muistan. Ei kauaa kestä hetki tää, eikä sua paljon rakastakaan. Pian mun täytyy lähteä, eikä kai nähdä enää ikinä. Sen yön muistan kuin eilisen, ja eilenhän se tapahtui. Aivan kuin olisit ollut vierelläni, ja siinähän sä olitkin. Minut pakotettiin tähän. Tapasin sinut uudestaan, et tuntenutkaan minua. Ajattelin, mitä vittua? Mitä minä oikein olin tuntenut? Sen yön muistan kuin eilisen, mutta vuosia siitä jo on. Aivan kuin olisit ollut vierelläni, vaan siinä onkin tuntevat.